Siinä on kaksi koppeloa pihalla. Aivan tuossa niinkö omalla pihalla. Siinä on meidän pikkusen pitkän ruohon seassa oleva tuo kukka istutus. Puhuvat. Tuossa, että asuthan mettässä. Pakko se näkyy olla aika uskomaan, että niin sitä tehdään. Siinä on kömmätti. Lintu. Lintu. Ja tuossa on kissa. Siinä on toinen kissa. Lintu. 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 On lintu. Lintu. Siinä ne kaikki rauhassa syövät. Varmaan tietävät, että tässä saa vielä rauhassa meidän pihalla, niin uskaltavat syy. Ei ole kukka nampumassa. Hienoja elukoita.